Pelkääpä tätä oikeastaan mitä, mutta meillä on vielä yksi mahdollisuus. Mitä teet, mitä teet? Ei tämä ole pelien aika. Miten teet on, mitä teet? Ei ole aikaa selittää punavitta. Haluan, että soitatte saman taajuuden, jonka äsken kuulitte. Kukka viitta, ota sinä itäpuoli. Punavitta, ota länsipuoli. Ja minä menen pohjoispuolelta. Mitä? Soita vain punavitta. Soita kaikilla voimillasi.